Moikka! Jutellaan vähän siitä, että mitä tapetointi lasikuitutapetin päälle edellyttää. Monta kertaa on semmoinen tilanne, että asunnossa on lasikuitutapettia, joka on ollut tosi suosittu materiaali, vähän niin kuin kautta aikojen, mutta sitten se on ollut myös semmoinen mielipiteitä jakava materiaali, eli aina siitä ei ole ihan kauheasti tykätty. Osa tykkää ja osa ei. Ja joskus sit saattaa tulla tämmönen tarve, että siihen päälle olisi tarpeellista saada joku toinen tapetti. Niin mietitään vähän, että mitä se edellyttää. Lasikututapetti on tietyllä tavalla ihan kiitollinen pinta tapetoida siinä mielessä, että sehän on usein aika yhtenäinen ja sit se on aika hyvin kiinni siellä, mikäli se on, niin siellä alustassaan. Ja mä oon monesti lasikututapetin päälle laittanut tapettia ihan menestyksekkäästi. Joskus on ollut tilanteita, että se lasikututapetti ei ole siellä kiinni kunnolla ja silloin on tärkeää, että se viiletään auki ja laitetaan liimaa sinne sen vanhan lasikututapetin alle ennen kuin siihen aletaan pinnalle tekemään mitään. Mutta niissä tapauksissa, kun se lasikututapetti on siellä kiinni ja se pystyy tuntemaan esimerkiksi sillä, että sormen päitä liuuttaa sitä lasikututapettia pitkin, niin silloin kun siitä tulee semmoinen vähän erilainen ääni, semmoinen erilainen kihinä, niin silloin voi olettaa, että siitä kohtaa se ei ole kunnolla kiinni. Niin silloin kun se lasikututapetti on siellä hyvin kiinni, niin siinä on kahdenlainen tapa tapetoida siihen päälle. Yksi tapa on se, että siihen vedetään tasote pinnalle ja sen tasotteen tarkoituksena on täyttää ne lasikututapetin kolot, jotta sille tapetille, mikä siihen päälle laitetaan, niin saadaan mahdollisimman tasainen alusta. Ja tämä kolojen täyttö on tarpeen silloin, kun se tapetti, mikä siihen päälle tulee, niin on semmonen ohut, mahdollisesti läpikuultava ja yleensä tämmönen niin kuin paperitapetti. Mutta sitten jos siihen tulee semmonen monikerroksinen palstautuva tapetti, eli semmonen missä on paperipohja ja sitten siinä on jonkunnäköistä muovia tai vastaavaa se pinta, ja jos siinä pintarakenne on semmonen, että se ei paista eikä oikeastaan pienistä möykyistäkään koe ongelmaa, eli että ne ei kuulla sieltä läpi ne lasikututapetin nämä ikään kuin kolot, eli se verkkomaisuus, niin silloin siihen voidaan myös tapetoida suoraan päälle. No jos sitä ruvetaan tasoittamaan sitä lasikututapettia ennen tapetointia, niin silloin se on hyvä myös pohjamaalata, jotta se pohjalla oleva tai sinne laitettu tasote, niin se pysyy siellä paikallaan. Eli jos me laitetaan tasotteen päälle suoraan toi tapettiliisteri tai tapettiliima, niin joissain tapauksissa saattaa käydä niin, että se liima ikään kuin kastaa. No ainakin siinä käy niin, että sitä liimaa menee enemmän, eli se pitää huomioida. Mutta myöskin joskus se liima saattaa kastaa niin läpikotaisin sen tasotteen, mikä sinne pohjalle on laitettu, että se tasote ei pysy enää kiinni siellä tapetissa. Ja tällöin tapahtuu helposti semmoinen, että se uusi tapetti, niin se lähtee sieltä ikään kuin tasotteineen jossain määrin, vaikkei kokonaan, niin kuitenkin osittain irti sieltä seinästä. Ja tätä välttääkseen niin on, mikäli lasikututapetin päälle on laitettu tasote, niin se on hyvä pohjamaalata. Se tekee myös se pohjamaalaus sen, että se tapetointi on helpompaa, koska silloin se pinta ei ime sitä liisteriä niin paljon. Eli jos me tapetin päälle laitetaan, tasotteen päälle laitetaan suoraan liisteri, niin silloin käy helposti niin, että se liisteri imeytyy sinne tasotteeseen ja siinä ei olekaan enää sitä kosteutta niin paljon, että se ottaisi siihen tapettiin kunnolla kiinni. Eli se liisteri kuivuu liian nopeasti tai tapettiliima. Niin pohjamaalaus auttaa näihin asioihin. Toki se voidaan myös esiliisteröidä se seinä,
Mutta pohjamaalauksessa on se etu, että koska siitä tulee yksivärinen ja tasavärinen, niin silloin me nähdään siinä seinässä olevat virheet paljon helpommin. Mutta jos sitä ei pohjamaalata sitä seinää ennen lasikuitutapetin päälle asennettavan tapetin asennusta, niin silloin siinä on oikeastaan muistettava pari asiaa. Yksi on se, että ne saumat täytyy tehdä aika huolella ja niitä ei saa painaa liikaa. Eli ne pitäisi saada samaan tasoon, mutta niitä ei saa painaa niin, että se tapetti alkaa mukailemaan liikaa sitä lasikuitutapetin kuviota, koska silloin niistä saumoista tulee epätasaiset. Ja toinen asia on se, että sitä liimaa pitää olla siellä tarpeeksi, jotta sitä liimaa on sekä niissä lasikuitutapetin kohokohdissa että niiden kolojen pohjalla. Ja näin me varmistetaan sitä parempaa tartuntaa sinne. Jos käy niin, että sitä liimaa jää laitetaan siis ainoastaan sellainen pieni kerros, että se kolojen pohjalla liima ei tartu siihen tapettiin kiinni, niin silloin käy semmoinen ikävästi, että se tapetti on vain osittain kiinni siinä alustassaan. Toki siinä on myös se, että jos me laitetaan reilusti sitä liimaa ja sitten kun se kuivuu ja vetäytyy se liima, niin kyllähän se vetää tapettia vähän sen lasikuitutapetin pinnan muotoiseksi. Eli se täytyy huomioida nimenomaan siinä, että sen tapetin täytyy olla semmoinen, että sen voi siihen lasikuitutapetin päälle laittaa, eli aika voimakas kuvioinen, jolloin tämmöinen pieni pinnan mukaan muotoutuminen ei kauheasti haittaa. Mutta muuten siinä ei oikeastaan ole eroa, varsinkaan jos se lasikuitutapetti on tapetoitu, tasoitettu ja pohjamaalattu, niin siinä ei ole juurikaan eroa enää, että laittaako sitä tasaiselle puhtaalle uudelle seinälle vai laittaako sitä lasikuitutapetin päälle. Mutta silloin, jos sitä ei tasoiteta ja sitä ei pohjamaalata sen jälkeen, niin silloin täytyy huomioida just se, että se uusi tapetti tulee mukautumaan niihin lasikuitutapetin kuvioihin enemmän tai vähemmän. Mutta näillä ajatuksilla ja ohjeilla niin voin todeta, että lasikuitutapetin päälle on kyllä mahdollista tapetoida, eikä se ole millään tavalla ylitsepääsemätön tai edes mahdoton projekti, ja sillä saa kohtalaisen helposti uudistettua tommosen asunnon ilmeen. Eli kertauksena vielä, silloin kun tapettia laitetaan lasikuitutapetin päälle, niin sen tapetin on oltava voimakas kuvioinen, mielellään jonkun verran paksu, tai sitten se lasikuitutapetti on tasoitettava ja mielellään pohjamaalattava ennen tapetointia. Mutta muutoin niin tämmönen tapetointi lasikuitutapetin päälle, niin se onnistuu ihan kuten tapetointi oikeastaan mihin tahansa muuhunkin pintaan. Tämmöisillä ajatuksilla kohti raikkaampia ilmeitä.